Elettiin vuoden pimeintä aikaa. Tuntui kuin olisi asunut puolalaisessa hiilikaivoksessa. Mutta tästä eteenpäin jokainen vuorokausi tulisi olemaan 5 minuuttia edeltäjänsä pidempi, ainakin juhannuksen saakka ja ainakin Kehä kolmosen horisontin mukaan. Ankara viima touhusi maisemaa uuteen kuosiin. Autot yrittivät pysyä liikenteessä mukana. Tuuli vinkui niukasti avatuissa ikkunoissa. Kehitysmaalaisittain lisääntyvä lumi valloitti tienoota, lupaa kysymättä. Mutta savupatsaat eivät enää kumarrelleet asumusten katoilla, koska oli siirrytty kaukolämpöön. Niinpä joulupukkikaan ei enää voinut askeltaa olohuoneeseen savupiippujen kautta tonttuparatinsa kärjessä, vaan suunnitelmiin oli kehitetty jälkiteollinen ratkaisu. Pyhä Nikolaus saa ilahduttaa lapsia kaukolämpöverkon välityksellä, niin sanotusti nettiyhteyksiin turvautumalla. Joulupukkia odotettiin, keitä siellä nyt olikaan, ainakin Juhani ja Liisi, jotka olivat jääneet reen jalaksilta, ja Kirkassilmä sekä Silkohapsi, joita pukki takavuosina oli lempein sanoin kiitellyt. Tapojensa mukaan tuhdissa kunnossa oleva äijänkörläs tunki itsensä lämpövoimalan koneistoon tonttuarmeijoineen. TV-väkivaltaakin nähtiin. Lukuisia lahjasäkkejä oli täytetty kotiteattereilla, digibokseilla ja 28 tuuman televisioilla, ja kun tontut tiukassa paikassa yrittivät löytää sijansa, nämä viihdeelektroniset esineet kelpasivat vallan mainiosti nuijiksi ja muiksi lyömäaseiksi. Vaikka niinhän se on ollut maailman sivu. Idiootit hakkaavat toisiaan medialla, oli kysymys sitten sisällöstä tai muodosta. Matkaan sentään päästiin. Pukki ja tontut kuumennettiin 110 asteeseen ja lähetettiin höyrynä matkaan. Antoisaa oli. Maanalaiset maisemat vilisivät jouluhenkilökunnan silmien eritse ja sivuitse puuhakkaasti. Ei niitä tietenkään nähnyt, koska eihän maan alla mitään näe. Mutta presidentin kanslia kyllä ripotteli hajanaista tietoa sinne tänne. Kyydissä pysyttiin, vaikka osa rattailta putosikin. Demokratia on sellaista. Ensimmäinen etappi. Pukki joukkoinen oli jäähtynyt alle 100 asteen ja tunkeutui erään keittiön kraanasta. Lapset odottivat silmät hehkuen ja suut merkkareita mälväten. Pukki kiskoi nuttunsa taskusta Juhanin kirjeen, tihrusi sitä aikansa ja kysyi sitten: "Ei Juhani, mitä sinä olet toivonut joulupukilta?" "Että maamme laulu säilyisi kansallishymninä, koska Finlandia juoppo kansa ei koskaan opi laulamaan. Sitä paitsi maamme kertoo ajasta, jolloin Suomi kohosi kansakunnaksi kansakuntien joukkoon, kun Finlandia taas kertoo henkiin jäämistaistelusta, joka niin luonteenomaista kuin se näissä arktisissa oloissa onkin, on kuitenkin urheilukilpailuissa pärjänneelle ryhmälle koko lailla kornikiitollisuuden tai kunnian osoitus." Joo, pukki ärähti. "Mutta mitä vikaa Natossa on?" "Se on liian USA-keskeinen", Juhani töksäytti kuin jalaksilta jäänyt. Joulupukki mulkaisi Liisiä. Liisin polvet hieman notkahtivat, mutta sen suurempaa kauhua hänessä ei näkynyt. Vanhat äijät olivat ennenkin hätytelleet häntä, mutta aina hän oli järkähtämättä seissyt rohkeana oman vakaumuksensa takana. "Ja mitäs pikkuneidille saisi olla?" joulupukki kyseli. "Tila-auto olisi ihan kiva", Liisi sanoi. "Mitäs vikaa Natossa on?" tontut peräsivät kiihkeästi. "Nato on tarpeeton. Jos me kuulumme Natoon, meillä on Venäjä naapurina. Jos taas emme, meillä on naapurina Venäjä." Pukki alkoi puhkua ja katseli jo mahdollisuutta syöksyä lattiakaivoon ja sitä kautta nettiin. Hän kuitenkin hillitsi itsensä ja jatkoi tiedusteluaan. "Mitäs se Kirkassilmä havittelee tänä jouluna?" "Jos tuon vapputaipaleen saisi eläkkeelle, tai sitten lääkintöhallitus määräisi talveksi sellaiset kelit, että ulkona kärsii tupakoida kirkkokonsertin väliajalla. Pakkanen ärsyttää laulajan kurkkua." "Mutta mitä vikaa Natossa on?" pukki jankutti.
Ei saisi kuvitella, että se on ainoa vaihtoehto, kirkassilmä lateli suoraselkäisen suomalaisittain. Onneksi jäljellä oli enää yksi, tämä silkohapsi. Häneltä pukki uteli rutiininomaisesti lahjatoivomuksen ja kuunteli vieläpä lauluesityksenkin. Olihan tässä sentään viimeinen asiakas tämän haaroittuman kohdalla. Sopisi toivoa, että kaiken talin, kauren ja auringon kukan siemenien ohella ihmiset sentään malttaisivat olla syöttämättä linnuille herneitä. Minkä ihmeen vuoksi, pukki häkeltyi. Välttyisimme joulun aikana tarpeettomilta päästöiltä. Jouluruuat kehittävät suolikaasuja muutenkin. On kornia, että pikkulinnut piereskelevat hautausmaan pusikoissa aattoyönä. Niin, mutta mitä vikaa Natossa on, pukki voihkaisi. Me ei tykätä pehmeistä paketeista, lapset ilmoittivat kantanaan. Tästä seurasi se, että pukki todellakin eksyi lattiakaivoon, eikä enää päässytkään moikkaamaan loppuja lahjan odottajia. Siltä päästöltä siis vältyttiin. Rauhallista joulua.